Can I get some blessed RNG in the chat? Please. Damage there. Face the light. ¡7 me ha dado 2 a la cara! We'll be right back.
Vahingossa hyppää vettä. Okei. Mut ja on sit oikeesti ehkä niin ottaa ton raimissa. Kun se vaikka täyttö on tarkoitus, sillä on varmaan yöaikaa mitään sen nimeä. Mutta tota, me ei kai voi ehkä sen nimeä. Ja vaan tota. Joo! Mähän pystyn aivan. Engaging TC-130 mental dislocator. Oh, stagger-leavable! Nice, rychle, není čas. A pak je paráda, rychle ve mně, že můžu. No, krásná. Rychle, není smysl. これで相手、いやこれで何もなかったら3点、9点、10点、リーサルなんで、はい、ねえだろ、回復は勝ったわ。なあ、マジ？